Morjesta arvoisat Only Namsin ystävät. Me olemme menossa Bros Burgeriin maistelemaan. Jarkko tuli tommosella pyörällä ja mä tulin tommosella pyörällä. Tuolla on mun pyörä. Näytä niille mun pyörä. Se on ihana, se on kaunis. Meillä ei oikeastaan mitään odotuksia. Mä lähetin näille viestiä aamulla, ne ei kerennyt näkemään sitä. Äsken kävin kysymässä, että voidaanko kuvata, voidaan kuvata. Nyt mennään kuvaamaan ja syömään. Let's go. Oho. Tuossa on ruokalista. Mitä me syödään? Mikä näistä on lähimpänä klassikko? Tuossa on The Bros. Briossi, naudanliha, brosin salaista kastiketta, kimchiä. Kimchiä? Okei. Okay. Kypsytetty cheddaria. Kyllä mä taidan lähteä kuule siihen. Sillä brosilla. Onko se on Dijon? Enemmän semmoinen jutsu juttu. Siinä on Dijon majoneesi. Niin kuin siinä ei periaatteessa muuta eroa tuohon noin, kuin sitten se, että siinä on se eri majoneesi, niin pitäisikö kuitenkin sitten ottaa toi pontsu? Mä tykkään kaikista sinappijutuista, mutta sitten taas toisaalta se antaisi tarpeettoman suuren handicapin niin kuin hyvään suuntaan, kun sitten siellä on sinappi. Mä voisin syödä varmaan sinappia vaan purkista lusikalla. Sun pitää vaan päättää. Niin. Sä oot aikuinen ihminen. Sä niin. Päätät itse, mitä sä syöt lounaaksi. Joo. Jos lopetamme pontsun, niin ei ananasta. No, ei se mitään. Hirveen vaikea. Oh. Ihan sama. Sitten mä otan sen ainakin pois, jos mä tykkään siitä. Otaanko mä jotain pottui? Sä oot päättä. Otetaan... Oi, pitäis... Loudatut. Otetaan loudatut. Otetaan. Ja kaksi haarukkaa. Hiljasto. Tämä näyttää aika semmoiselta, miten sanottaisiin, niin kuin tyylikkältä tämmöiseltä pikkuiselta trendiburgerimestalta. Kyllä. Mä itse asiassa yllätyin hyvin positiivisesti, kun kävelin sisään. Tosi kivan näköinen paikka. Mitä mieltä sä oot siitä, että tämän tyyppisiä, niin kuin, voisiko sanoa indie-burgerimestoja, mä oon alkanut tulee oikeastaan vähän niin kuin, tuntuu vähän, että joka kuukausi avataan jossain joku. Hyvä juttu. Miksei? Mä tykkään burgereista ja sit se on kiva, että saadaan niin kuin kilpailuun, vaihteluun, uusia näkökulmia, muuta vastaavaa sinne. Mutta sitten taas toisaalta herää kysymys, että milloin tämä on nähty, milloin niitä on liikaa, milloin siitä tulee tylsä juttu. Mm. Ja missä vaiheessa alkaa, jossain vaiheessa alkaa kuitenkin pudotuspelit. Niin, se on ihan totta. Asiakkaita ei vaan riitä kaikille. Jep. Mutta tähän mennessä sitten vaikuttaa hyvältä. Mm. Ja seuraavaksi vaan odotellaan. Joo, nyt odotellaan. No niin, sieltä tuli ruoka. Sieltä tuli. Mitä sä siis varsinaisesti valitsit? Mikä tää on? Tää oli kanaburgerista. Tässä oli joku pontso vai pantso vai mikä se oli, se joku soosi. Pontsu. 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 Mut siis se oli joku, oliko se vietnamilainen soosi se oli? Tai jotain, joku vietnamilainen kanajuttu, se pantsu, pontsu, pöntsö, mikä olikaan. Joo. Siellä välissä. Se mitä siellä myös on, mistä en niin välitä yleensä, niin mä en tykkää sekoittaa hedelmiä suolaisiin ruokiin tuolla ananasta, mutta ei se mitään. Mulla välillä tulee semmoinen kierrokrapula, jossa tykkään syödä vaikka pizzan, jossa on ananasta tulisten täytteiden kerran. Niin ja tietysti niinku, homejuusta. Ei. Ei sitten. Tykkäile. Mut joo, se on niinku mun burgeri pähkinänkuoressa. Sitten siellä on vähän jotain kaalimeininkiä ja saldea ja sen semmoista. Ihan kivan näköinen setti. Kivan näköinen toi kuori rapsaka olona. Näyttää kyllä aika rapeelta. Sitten meillä on kyllä tämmönen loaded fries. Kyllä. Tämä oli vähän ehkä viimeistelympi, mitä mä kuvittelin. Mä ajattelin, että tää on ihan vaan perus semmonen pikaruokasetti, mutta tässä näyttää olevan vähän kaikennäköistä. Oh, mutta sitten taas toisaalta 9 euron hintalapulla odottaakin, että se on vähän spesiaalimpi. Onko tossa pekonia? Oh. Hyvä. Mulla on sitten aina näin paikan nimikko burgeri, Bruce Burger. Ei oikein mitään ihmeellistä sanottavaa, perus juustoburgeri. Ja pikkuinen kimchi pitäisi löytyä tuosta. Et ei mitään muuta kuin varmaan kuin syömään. Ruvetaan herkuttelemaan. Siinä se on. Siinä se on. Ollaan valmiita. Niin ollaan. Oli muuten ihan törkeä hyvä toi meikäläisen kanaburgeri. Se oli, kuten huomattiin alkuun tutkiessamme burgeria, tosi hyvä rapea kuori siinä kanalla ja aivan tajuttoman ihana mehukas se sisältö. Pikkasen säikähin sitä, kun se oli ananas luoteltu. Tuossa mä en oikein tykkää yleensä laittaa makeita hedelmiä suolaisen ruoan sekaan. Ne oli vedetty tosi ohuiksi sliceiksi, silleen, että se tuli ihan pikkasen vaan sieltä. Se ei häirinnyt niin kuin koostumuksellisesti eikä tullut liikaa makeutta. Ihan sika hyvä juttu. Kaalimeiningit, majoneesi tuki sitä kanameininkiä hyvin. Sämpylässä oli pikku paahto. Mä dikkasin siitä, että ihan pientä semmoista hiiltynyttä makua toi sinne. Niin mun mielestä siitäkin bonari. Siinä taisi oikeastaan olla kaikki, mitä siellä
sisällä oli. Ja mun mielestä siis ihan törkeä hyvä burgeri. Sitten meillä oli noin luudatut rannarit. Siinä oli päällä jotain hieman limeistä, pippurista, aiolista meininkiä, joku oma ketchupi kenties, pekonia, sipulia. Rannet olisi voinut olla ehkä ihan karvan verran mun mielestä vielä pidempään fritissä. Toki tuossa on se, että noi soosit pehmentää niitä, mutta silti ne mun mielestä maistui vähän siltä, että olisi voinut olla pikkasen pidempään. Ja vähän jotain rapeutta muutenkin olisi tarvinnut, ehkä pahdettua sipulia. Vai mitä sä oot mieltä? En mä oikein välttämättä siihen mitään rapeutta olisi tarvinnut. Pitää muistaa, että loaded fries ei ole niin kuin ranskalaiset tässä. Mm. Että ne on omanlaisensa setti. Kyllä. Mut joo, tää mun burgeri, eli paikan nimikkoburgeri. Tässä oli kaksi määrittelevää tekijää. Toinen oli umami, joka oli aivan siis täynnä. Tämä oli semmoinen umami-pommi käytännössä. Nimi olisi voinut olla umami-burger. Umami-burger olisi voinut olla, mutta sitten täällä on kuitenkin se, että tähän on laitettu kimchiä kanssa sekaan. Mm. Se kimchi tuli semmoisena pienenä jälkimakuna sieltä, semmoisena häilyilevänä makuna sieltä. Niin sieltä loppujen lopuksi sieltä tuli se erikkaisuus, sieltä tuli se tiukkaa makuun, mutta ei millään tavalla päälle liimattu. Pihvi oli valmistettu todella hyvin. Se oli käytännössä mun makuuni täydellinen, eli just sellainen pikkusen pinkki sisältä. Ja mä en niin hirveän paljon digannut siitä, että noi sämpylät oli pahdettu sinne, tämä hiiltynyt viivoitus sinne niin käytännössä. Mutta siis tää oli omalaatuinen, oli ehkä tää oli todella perus umamitäyteläinen paketti, jossa omaa persoonallista pikkusta lisäsiivua, mutta loppujen lopuksi melko tavallinen. Joo. Mutta mitä sä antaisit siitä arvosanaksi tuolle sun burgerille? En muista, onko kertaakaan aikaisemmin tällä kanavalla vielä antanut tätä kyseistä arvosanaa. Mutta tää oli siis ihan käsittämättömän hyvä. Tää oli ehdottomasti paras kanaburgeri, mitä mä oon syönyt. Ja mä tein itsekin aika hyviä kanaburgereita. Ja yksi parhaista burgereista ylipäätään, mitä mä oon syönyt. Tää oli ihan mahtava. 5/5. Mikäs teikäläisen burgeri? Mä just puhuttiin tässä ennen kuvauksia tai kameran käynnistymistä tästä loppupuheenvuorosta, oli se, että mulla ei ole yhtäkään sellaista vinkkiä, miten tästä oltaisiin saatu parempi. Että siis sillä että kaikki mitä tuohon makuun olisi lisätty, olisi tavallaan vienyt tästä myös pois. Mutta sitten tavallaan se, että koska mä oon joskus aiemminkin törmännyt tällaiseen umamipommeihin, missä se pihvin umami, tämä kokonaisuus maistuu niin voimakkaasti. Mm. Siinä ei ole mitään, siinä ei ole makeutta, siinä ei ole suolaisuutta, siinä ei ole mitään muuta. Ja mä en oikein, umami. Niin, ja mä en niin kuin oikein niin kuin itse henkilökohtaisesti pidä siinä. Tämä on vähän niin kuin synti antaa tälle 3/5. Mutta sitten pitää muistaa, että tämä on puhtaasti vaan mun oma henkilökohtainen mielipide. Mä tiedän, että tämä on joillekin, tämä olisi 5/5, mutta tämä ei ole mulle. Ensi kerralla mun pitää kokeilla sun kananburgeria. Kannattaa ehdottomasti, ihan sika hyvä. Ainoa mitä tuohon olisi voinut ehkä laittaa lisää, mutta toisaalta ei niinkään arvosanaan vaikuttaen, vaan ehkä henkilökohtaisiin preferensseihin. Mutta ihan pikku tuli. Chili. Joo. Joo. Tosi yllättävää. Ihan pikku chili sinne, niin snadisti potkuu vielä, niin se olisi ollut vielä, niin kun sitten olisi ollut 5+, tai 6/5. Ehkä tässä pöydässä pitäisi olla semmoinen pieni tabaskopullu ihan suoraan. ei tabasko, ei se sopisi tuohon näin. Semmoinen hyvä aasialainen chili-meininki. Mutta hei, annetaanko me loudatuille raneillekin jotain arvosanaa? Vaikea noilla oikeastaan antaa mitään muut kuin 5/5. Joo, mä laitan solid 4/5. Mä olisin ehkä pikkasen... Sitä rapeutta. Joo, ehkä jotain... Ja sitten mun mielestä ranskalainen olisi saanut olla ihan hetken pidempään, että se oli vähän semmoinen, niin kuin, että se on otettu 15 sekuntia liian aikaisin pois fritistä, että se oli pikkasen semmoinen niin kuin pahvisuus, mutta en tiedä, voi olla, että se on mun korvien välissä se pahvi, hyvin mahdollista. Se on sun korvien välissä. Se on mun korvien välissä. Se siitä. Onkohan meillä vielä jotain lisättävää tässä? Se siitä. Se siitä sitten. Pysykää kuulolla, tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta, ja, tai älkää tykätkää, jos ei siltä tunnu, ihan sama. Hei muuten, ollaankohan me mainittu vielä sitä, että me päätettiin, että tämän vuoden tuotot, mitä me tehdään kanavalla... Ajattelin, että tehdään sitten ihan eri video. Me tehdään sitten eri video. Ei me sitten kerrota siitä. Pysykää kuulolla, me kerrotaan siitä joskus. Mutta tämä paska oli tässä. Pysykää kuulolla. Kiitos ja tervetuloa ja hei hei ja... Me kyykky. Me pystymme kyykkymään.
Nyt näyttää, kun mä olisin paskalla.